tässä sohvalla tutkiskelen Raamattua ja tuon esille yhden korjauksen, joka on tässä Toivo Koilla suuri ilosauma. Se oli niin kuin erikoinen juttu, en ole enemmän huomannut. Eli käynyt sitä My Bible-ohjelmaa tästä mun kuvaa ylöpäin. Tuommoinen ruskea kuva, se on vaikka Google Playsta tai Apple Storesta. Sen kautta saa 10 suomenkielistä, 10 ruotsinkielistä ja yhteensä 2000 Raamattua. Pannaan My Bible-käynti ja se onkin nyt tuossa jakeessa sillä tavalla, että tuossa näkyy RKO-jae, se on tämä tuo jae, mitä mä tarkoitan, Luukas 16 ja 9. Minä sanon teille, hankikaa itselleni ystäviä väärällä mammonalla, jotta he kun se loppuu ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Mutta katsotaanpa, mitä sanon Toivo Koilla suuri ilosanoma tässä nyt. Mä otan tähän alaosaan näkyviiseen. Niin. Suomalaiset alkaa kaikki FI:llä täällä. Näissä raamattomoduleissa eli käännöksissä, niin FITKS, tuossa on Toivo Koilla suuri ilosanoma. Eli tässä. Minäkin sanon teille, tehkää itsellenne ystäviä petollisella rikkaudella, että kun te kuolette, he ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Että tämä on tietysti jollakin tavalla ymmärrettävämpi kuitenkin kuin tuo yllä oleva, jota muut raamatut yleensä sanovat noin kuin tuo ylempi, joka on tuossa RK-käännöksessä. Mä sitten katsoin tällä myöskin näitä englanninkielisiä ja muita raamattuja. En taitaa olla tämä Toivo Koilla suuri ilosanoma ainut, joka kääntää sen näin. Tässä samalla voidaan katsoa ihan lyhyesti näin, kun otetaan tuosta. No nyt mä vähän siisin, mutta otetaan tuo jae on merkitty tuossa tuolla tavalla. Siinä on eri värillä. Eli mä painan sormulla pidempään, niin mä merkitsen. No tässä just mun kuva yläpuolella on tuommoinen pinkka raamattu ja mä painan sitä. Niin säkin tulee jaevertailu kaikista raamatuista, jotka on tässä puhelimessa. No sen jälkeen mä otan tuosta, pitää klikata toi copy ensiksi, niin tästä voidaan nyt sitten valikoida, mitä otetaan tästä leikepöydälle, laitetaan vaikka Facebookiin tai jonnekin, jaetaan jossakin. Mä otan vaikka tuon RK tuosta, että joskus se karkaa tuolla tavalla, mutta on taas uusiksi. Koska viisasta napsauttaa RK-otsikkoa. Nyt se jäi tolleen harmaaksi, se on valittu. Ja sitten mä tässä voi samalla lukea näitä muitakin. Suuteenkin sanoi, että kun se loppuu, ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Ja uuteen alaviite selittää tuossa, että väärä mammona tarkoittaa epätodellista katoavaista omaisuutta. Sehän on selvä, että sitä tarkoittaa. Eli tämmöinen käännös on saatavassa kuin ASUT-alaviite, jos on sitten siinä ASUT-kirjassa, Applisarsuusten uusin testamentin kirjassa olevat alaviite. No sitten vielä ollaan FI:ssä, tässäkin ne on vielä näin FI-järjestyksessä, aakkosjärjestyksessä siinä mielessä. Eli täällä on tämä Toivo Koilla suuri ilosanoma. Minäkin sanon, että tehkää itsenne ystäviä petollisella rikkaudella, että kun te kuolette, he ottaisivat teidät iäisiin maihin. No Jeesushan se ottaa meidän taivaaseen, mutta se on tavallaan symbolista. Mä merkitsen tämänkin tuosta napsauttamaan tuota nimeä noin. Se jäi harmaaksi. Mä oon valinnut kahdesta eri käännöstä, mitä mä haluan sanoa tämän tuoda esille. No sitten mä voin vielä katsoa tässä vaikka tuossa on AMP-käännös nyt justiin, tämä ylempi, niin tässä vaan it runs out, kun se loppuu, vaan sanotaan siinä, ja AMP Classic on tuossa, niin Fendit Files on sama, ja tuossa ASV:ssä on sama, ja tuossa on Bible in Basic English, Raamattu 1000 sanalla englanniksi. Se ei ole ehkä kovin tarkka. Tämä on tarkka tämä New American Standard Bible. Täälläkin on sama Fenit Wise. Sama myöskin New King James. When you fail. Tässä on pikkusen enemmän tuohon suuntaan. Tässä sanotaan, että kun sinä epäonnistut tai jotain, niin joo, ei tässä näkyy kaikki, mitä raamattuja mulla täällä on.
Täälläkin ruotsinkielisessä nybibelissä mammona pettää. Ja erittäin tarkka on tämä Reformations by Bibel. När ni slutar, kun te loputte. No tuossa on kyllä, täytyy sanoa, että tämä on kyllä, tämä on siis tarkka ruotsinkielinen käännös, niin tämä on kyllä aika lailla sama, kun te loputte, slyyttä on loppua. No niin, voitetaanpa toi tähän vertailuun mukaan ja, tai jakoon mukaan. Ja. Siinä ne oli sitten, mitä svenska särnpiipille, tämä uusi ruotsin ihan tämä alimmainen nyt tässä. Kun se kadottaa arvonsa lukee, tulee förluran sit värde, mutta se on vaan sitä, että mammona kadottaa arvonsa. No joo, eli no sen jälkeen mä otan tästä mun kuvan yläpuolta ton go. Go. Nyt se meni leikepöydälle nämä kolme jaetta, vaikka tässä on ehkä nyt pari 30 raamattua. No sitten mä voin mennä jonnekin, minne mä sen jaan. Niin tässä nyt on samana pieni esimerkki tästä, että minne mä nyt voisin mennä, tuleeko sitä liikaa näkyvyys, mä menen signaaliin ja mun video menee piloille siinä mielessä, että mä teen sen nyt vaikka Facebookiin sitä syystä, että silloin kaikki nyt suunnilleen tämmöistä julkista, niin tuolta ja no minun ryhmät, niin mennään Jeesus on Herra juistava ryhmä, niin tonne ja sitten mä laitan nyt, eli mä pidän sormella, painan tässä pidemmän aikaa, niin tulee tuo valikko liitä ja leikepöytä. Ja tässä on ne jakeet, mitä mä valitsin sieltä. Toivokoulu suuri ilosanoma tuossa. Ne tuli nyt siinä järjestyksessä, kun ne on nuossa tavallaan aakkosissa nämä raamattujen nimet, mutta mä vielä tämän vaihdan ylimmäiseksi tuosta. Ja mä tuosta vielä niin valitsen ton. Justi onnistuu mobiilla. Se on valittu. Sen jälkeen mä leikkaan pois. Otan tuosta vielä tuon tyhjän rivin pois ja sitten mä menen tänne ylle. Ihan ylös ja painan tuossa taas sormella ja liitän, niin nyt se on siinä tällä tavalla. No niin, siinä se on. Minä sanon teille, tehkää itselläni ystäviä petollisella rikkaudella, että kun te kuolette, he ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Ja vertailun vuoksi RK12 siis on saman kuin 38, siis ei ole mitään erityistä muuta kuin vain, että kun se loppu ottaisivat teidät iäisiin majoihin. Tässä puhutaan ikään kuin rahan loppumisesta, vaan sitten kun raha loppuu, niin sitten ne ottavat taivaaseen. No sehän ei nyt ihan ole sillä tavalla. Mutta täällä on sanottu kyllä ihan suoraan samalla tavalla, vaikka dödar tai dö olisi ihan se kuolla, mutta oja se hier är skaffa er vänner genom den orättfärdige mammon för att de ska ta emot er i de heviga boningarna när ni slutar. Eli hankikaa itsenne ystäviä tällä mammonalla, että kun se loppuu, niin ne ottavat teidät tänne ikuisiin majoihin. Tai ei, kun te loputte, niin jäi tuo sana vielä kääntämättä ihan oikein. Siis ottavat teidät ikuisiin majoihin, kun te loputte. Tämä on kyllä hauskaa ruotsiakin tietenkin. Mutta tässä raamatussa sanotaan, tämä on tarkin ruotsin kielen raamattu. Joskin näitäkin on niin kuin siinä mielessä kaksi on todella hyvä, toinen on se svenska särnpiipele, mutta siinä ei ollut tuota. No tämä tästä, pieni esimerkki myöskin, kuinka käytetään tätä raamattuohjelmaa. Eli tämä ohjelma on MyBible. Pitäisikö se mennä katsomaan Google Playsta vielä tämä MyBible? Niin nämä, pitäisi minäkin kirjoittaa valmiiksi. Voinko mä tauottaa tämän, niin mä vien tästä videosta aikaa, joo.
No niin, mä kirjoitin tuohon, lue tarkasti jakeet, huomaat eron. TKSI on ymmärrettävämpi ja samoin reumasuuspiipen kuin te loputte. Eli mä itse tosiaan luen tätä nyt niin lukemisaamattuna, niin mulla tämä sain yhden harvinaisen kappaleen ostettua siis Suomesta jostakin tai semmoista divarista netistä. Tää löytyy ja kyllä siinä tosi monta iltaa etsin, mutta kiitos Jumalalle, niin se löytyy. Tämä on ollut mulla nyt sitten varmaan vuoden pari tällainen kappale ja näin, kiitos Jumalalle. Tähän saa PDF:nä jokainen ja edelleen sen saa tähän ohjelmaan, niin kuin näkyy justiin. Tämä ohjelma on tärkeä, koska tämän Toivokoulun suuri ilosanoma ei voi saada muuta kuin tähän ohjelmaan älypuhelimelle, Androidille tai iPhoneille. Ohjelman nimi on My People, My Bible. Ja sitten Windowsille tähän The Unborn Bible-ohjelmaan ja sen ohjelmaa saa myöskin Linuxille ja Macille. Olen tehnyt muun muassa Linux-koeasennuksen siitä ja se pelasi siellä kyllä. Että tällä tavalla tämmöinen pikku idea tässä ja pikku suolapala ole siunattu Jeesuksen nimessä.